Nyt tää on jo kumpaa. Miten meni? Joo. Tuli rahaa huimat 50 euroa. Joka oli tarkoitettu yhteen meidän vakuutuslaskuun. Sosku laittoi sen, kun me jouduttiin erikseen vaatia se, kun se oli kyllä viime hakemuksen mukana, mutta ne ei silloin maksanut sitä jostain syystä, ja sitten ne sanoi, ettei mukaan ollut laskua mukana, vaikka ne sitten itse lähetti se samalla meille. Eli se on ollut koko ajan siinä hakemuksen mukana, niin sitten erikseen se lähetettiin takaisin sinne ja laitettiin, että maksakaapas nyt tämä, niin sitten ne maksoi, niin nyt kun meillä ei tosiaan rahaa ollut silleen, niin meillä on pakko käyttää tämä nyt ruokaan, kun ei enää ole kaapissakaan mitään syömistä, ollaan syöty makaronia, niin nyt saatiin tosiaan he 50, niin lähdettiin kauppaan ostoksille. Niinpä, tämmöstä. Joo. Hyvä ilma. Hyvä ilma on joo, ja ihan kohtalainen mielen tila. Ihan hyvä mieli siis, kun nytten saa sentään vähän jotain. Ja tänään me ehkä nähdään se yksi kaveri. Ai niin, hui. Joo. Eilen yksi minun vanha luokkakaveri, jonka kanssa ei hirveästi ole ollut tekemisissä, mutta se oli hassua, kun se oli ensi Oulussa, kun asuin, niin se oli mun luokalla. Ja sitten mä muutin Raaheen, niin huomasin, että se asuu siellä. Nähtiin sitä aina siellä silloin tällöin. Ja sitten nyt muutettiin tänne Tampereelle, niin se olikin yhtäkkiä muuttanut kans tänne. Sitten se vaan eilen otti Terhiin yhteyttä ja kysyi, että voitais nähdä. Ja silleen ihan hauskaa. Joo, ihan jännä. Se ehkä tulee sitten tänään käymään meille. Vähän yllättävä oli kyllä, siis tosi yllättävä Hei, hyvin mielin mennään. Vähän mun aivot tekee jotain ihan omiaan, kun ne tossa... Mä äsken just mietin jotenkin, että mä vaan sammutan tän, pistän tauolle, vaikka sulla oli toi selitys päällänsä tossa. Jotenkin... Maijasta tarvitsen. Joo, aivot ei oikein toimi tänään. Mut jospa se tästä lähtee, kun saa tupakkia ja kahvia ja ruokaa ostaa, niin... Sitten... Aivot toimii. Joo. Ihanaa, kun saa sitten tuo vähän ruokaa ainoastaan, kun ei oikein ollut mitään, niin yrittänyt sitten niistä jotakin tehdä. Vois tauostaa nytten, kun... Siellä on himmeen remonttimeininki päällänsä. Mä ajattelin ehkä alkaa käymään salilla. Niin. Tuolla on semmonen go-go, semmonen semmonen, mikä se siis, semmonen... Kuntosali. Kuntosali, niin. Se oli ihan sika iso, mä kävin nettisivuilla. Tuolla näkyy. Niin. Tuolla se kyltti. Niin 18 euroa kuukaudessa, ei paha. Joo, ja siis no, mä en tiedä, mut niinku... Oikeesti virallisesti Soskun pitäis myös tukea sitä, että
kannattaa ehkä katsoa, jos hakisi harkinnanvaraisena sitä, niin ei ainakaan menetä mitään ja ehkä saisi vähän niinku rahaa takaisinkin. Ei menisi kaikki omat rahat siihen. Se olisi tosi kiva, se oli tosi hyvän oloinen, että mä kävin tosiaan kävin tosiaan katsomassa nettisivuilla niin ihan sikana laitteita ja se oli niinku tosi hyvän oloinen, että olisi tosi mukava aloittaa. Se on vähän nikkeet, kun kukaan ei varmaan halua lähteä mukaan, mutta pakko varmaan yksi. Niin. Joo. Itselläkään ei ole mitään sen kummempaa tarvetta. Ehkä siihen sellaiseen toimintaan. No, mutta on vaan silleen mukavaa, että saa tehtyä jotain. Joo. Kunta kasvaa. Hei, mutta pitäisikö nyt lopettaa, kun mennään Prismaan sisään? Okei. Okay. Yes.